Huomenta, kello on 12.41. Mä heräsin jo 9:00, mutta sitten me vähän niin kuin mentiin Olavin kanssa vielä päiväunille. Joten me herätään vasta tämmöiseen hyvään, tosi maukkaaseen kellonaikaan. Ja tänään me tehdään, mun tavoite on päivässä 2 videota, joten me onnistutaan todennäköisesti siinä aika helposti tänään. Meidän pitäisi täältä. Näin kun mä teen jonkun kanssa yhteisvideota, niin mä kysyn niiltä, että, tai tiiäks, mä lähetän niille valmiiseen tuotteeseen linkin, niin kuin Niilolla on niillä TMS, ja sitten pyydän niitä katsomaan sen läpi ja kertomaan, jos ne ei tykkää jostain, miten ne näkyy jossain, tai ihan siltä varalta, että siellä näkyy vahingossa jotain tyhmää, niin sit mä en ole vastuussa, että jos siellä näkyy jonkun rekkari, auton rekkariikkunasta tai jotain muuta. Mutta kuitenkin, se on nopea homma. Se on nopea homma ja tää tulee sitten ylihuomenna ulos. Siinä ei mennyt kauhean kauan. Mulla tulee. Okei, tää oli väärä. Tää oli ihan väärä. Mä oon muuten nyt trendaavissa Venäjässä. Missäköhän mä oon? Täällä näin. Me ollaan. Mikä me ollaan? Me ollaan numero 30. Me ollaan tiputtu. Wow. Ja sitten me oltiin tuolla pelitrendaavissa jollain toisella videolla. Mikäköhän se on? Tän olisi pitänyt mennä normitrendaaviin, koska tää olisi noussut vitun kovaa, mutta sulla ei vaikka ei olla kuin yksi video kerrallaan trendaavissa, mutta joo, tää on numero 13 trendaavissa. Pelitrendaavissa. Miksi peleillä on erikseen trendaavat? Mä en vittu ymmärrä. Mutta kuitenkin, nyt me olemme täällä näin. Täällä, kattokaa miten hyvin mulla on mainokset. Näistä on kaikista mennyt kyllä yhdessä vaiheessa mainokset. Itse asiassa melkein kaikista paitsi tästä tilatuin tilaajavideosta ja tästä room setupista ei mennyt mainokset. Mutta mulla käy tosi usein videoiden kanssa silleen, että mä uppaan ne, niistä menee mainokset. Sitten mä saan ne YouTubeen, menee hetki ja niihin tulee mainokset takaisin. Mutta nyt tulee tää video, se tulee niinku ihan justiinsa tasalta. Mutta toivotaan, että ihmiset tykkää sitten yhtä paljon kuin tästä toisesta, ja sitten me saadaan tosi monta rahetta. Mutta nyt me mennään keittämään aamukahvuja Olavin kanssa. Mä oon Nipsu, sä oot Haisuli. Älkää ikinä ostako tämmösiä Kiinan keittimiä, varsinkaan valkoisena. Kattokaa miten paskalta toi näyttää, toi on pesty just äsken. Mut joo, ei ikinä kahvinkeitintä valkoisena. Ja Mokkamaster olisi aika kaattia. 20 keittimet ei. Ne ei vaan. Ne ei ole ihan hirveä hyviä. Ja tää on vaarallinen kuljetus. Mä en saa tätä, vaikka tää olisi tossa noin se niin pinta lähtisi täältä näin, niin mä en saa sitä silti läikyttämättä tonne perille, joten. Paska. Tää video on luikahtanut pihalle. Siellä niin, niitä näyttökertoja kertyy, ehkä toivottavasti. Tiedättekö, tämä on hyvin surullista. Nyt on, mä jaan teille jotain hyvin surullista, mille varmasti itkette tänään. Tää on ollut, siis niin, silloin kun mä uppasin tän siitä asti, niin tässä on ollut mainokset. Mutta välittömästi kun se tulee julkiseksi, siitä menee mainokset. Kiitos YouTube tästä, hyvin saatanasti. Mulla tulee aina ne mainokset takaisin, mutta se on vaan perseestä, kun sä missaat ton niin kun alkurushin, koska nyt saa eniten näyttökertoja ton ekan parin tunnin aikana. Mutta kuitenkin, nyt mä sain Alisan videon rendattua, editoitua ja mä pistän sen uppaan. Ja nyt kun se luikertelee niin suutanasti sinne, me jatketaan tästä, joka on, tässä on vaan Luigi's Mansion 3 striimi, missä tapahtuu aika hassuja juttuja, niin mä pätkin sen. Ja sitten sen jälkeen, kun se on valmis, on aika viedä Olavi lenkille. Kuuliko se sanan lenkki, Olavi? No niin, tää video on vielä, mä oon saanut sitä nyt ton verran tehtyä ja mun pitäisi vielä. Tää oli joku yli tunnin pitoinen, nyt tossa joku 50 minuuttia katsottavana, mä oon 3 minuuttia ineen. Ja tää video on ladannut ja nyt me jännitetään, että sainko mä pitää mainokset? Yes. 5/5, paitsi että ne todennäköisesti lähtee se, kun mä uppaan. Mitäs toi toinen video? Se on melkein rajoitettu.
me ei olla päästy tässä ihan hirveästi pidemmälle, mutta kello on kohta 2 ja Olavi taitaa olla sitä mieltä, että alkaisi olemaan päivälenkin aika. Päivälenkki. Olavi, lenkki. Mennäänkö me lenkille? Häh? Niin, lenkille. Me pistetään samalla tohon ulos puuhun. Mulla on täällä tämmösiä vitun... Tää on tosi paska. Mä luulen, että joku orava rikkoisi tän tosi nopeasti ja tossa pyörii aika paljon oravia, mutta se ei maksanut mitään, niin se pistetään tonne puuhun vanhojen talipallojen tilalle, koska linnut tykkää katsella. Ai niin, Olavi, meidän pitäisi viedä roskat kanssa. Jos saatat roskat, niin mä otan talipallot. Mä en oo edes varma, onks Olavi ikinä ennen käynyt täällä takapihalla. Tää on aika eeppistä. Täällä on kaikki naapurit ja kaikki. No ei oo kauhean nätisti laitettu, mutta mä luulen, että lintuja ei kiinnosta vittuakaan, miten ne on laitettu. Siihen saat pistota. Nyt laitetaan Olavi toi kiinni. Kun sais pystytettyä, niin sais tähän Olaville aitauksen, mutta tota... Se on ihan vitun ruma, mutta siellä on linnuille ruokaa ja... Jaa, jaksoit ottaa kiltisti. Oot hyvä poika. Oot. Villakoirien pitäisi olla jotenkin tosi älykkäitä, mutta mä luulen, että meillä on myyty vahingossa lammas tai jotain, koska Olavi on ihan vitun tyhmä. Joka lenkin alussa, niin kuin varmaan puolen vuoden ajan, se tykkää syödä tätä hihnaa. Ja se ei saa syödä tätä hihnaa, tää hihna katkee. Niin tota, sitä joutuu joka vitun kerta kieltämään siitä, että joutuu seisomaan siinä paikallaan, koska lenkki ei jatku ennen kuin se lopettaa hihnan syömisen. Joutuu seisomaan 5 minuuttia. Kieltämään sitä syömästä hihnaa. Ja kun sä sanot sille, älä syö hihnaa, se lopettaa sen. Sitten me kävellään 2 metriä eteenpäin ja se purasee taas kiinni. Ja tää on joka päivä, joka lenkin alussa, koska Olavi ei vaan muista sitä sen 2 metrin jälkeen. Ai, joka kerta se kyllä kiltisti päästää siitä irti. Mutta se ei jatka siitä irti pysymistä, ennen kuin se sitten loppujen lopuksi kyllästyy. Ja nyt päästään kävelemään ihan normaalisti. Mutta Olavi on vähän yksinkertaisempi tapaus. Nyt on kallukoira viety lenkille. Olavi MP lenkistä. Mä en tiedä mitä tää tarkoittaa, mutta mä oletan, että se oli ihan kivaa. No niin, nyt siitäkin meni mainokset. Tää on aika surullinen näky. Noista 2 on ulkona ja ollut jonkun viikon. Ja... Siis toi ei sinänsä niinkään haittas, vaikka sitten, kun niistä ei saa käytännössä mitään rahaa, se ei kiinnosta. Mutta kun YouTube ei enää lähetä niistä ilmoituksia, jos niistä menee mainokset, niin se on tosi perseestä. Ja tota, vittu, mä tein joskus niin edkyä kontenttia ja ikinä ei ollut mitään ongelmia. Mutta nyt kun tekee kilttiä kontenttia, niin saatana mainokset menee heti. Aivan perseestä, 3/5. No niin, nyt kello on 15.21 ja mä totesin, että... No tosta alusta ei olisi tullut pelkästään sillä yhdellä striimillä tarpeeksi pitkään, se olisi ollut vain joku 5 minuuttia. Niin mä otin ton toisen striimin ja mä oon sitä tässä pätkinyt, mutta se ei ole yhtä hauska kuin se edellinen, niin tässä voi mennä hetki. Mutta nyt on nälkä, joten käymme hakemassa ruokaa. Jei! Moi Olavi, tehdäänkö jotain pahaa roskaruokaa yhdessä? Tuletko kanssani? Mä luulen, että me mennään ihan helvetin helpolla tänään. Ja pöytä pyyhitään sitten joskus. Ja tiskit tehdään sitten joskus. Wow! By the way, mä luen kaikki snapit ja mä luen kaikki YouTube-kommentit. Kunhan ne ei mene spämmillä ootaan, koska oikeesti mä en jaksa käydä sitä läpi. Se on vaan täynnä ihmisiä, jotka mainostaa itteensä. Spämmii linkkiä omalle kanavalle tai kommentoi jotain. Onpa hauska video, Jusu. Ja sitten linkki niiden videoon. Niin tota, kunhan sun kommentti ei oo päätynyt spämmiboksiin, mä oon lukenut sen. Ja niin, no se ei oo päätynyt sen, jos sä oot spämminyt samaa kommenttia useampaan eri YouTube-videoon tai postannut linkkejä tai jotain semmoista. Juh. Very easy fat food, eikä varmaan haittaa syödä rasvaa, kun mä en paina mitään. Nyt kello on 16.18 ja me ollaan vihdosta viimein saatu käytyä toi 2 tuntia futagea läpi. Tai no itse asiassa taisi olla 3 tuntia, jotain semmoista, mutta saatiin vaan just 10 minuuttia 3 tunnista irti. Ja tää ei kuitenkaan tuu saamaan kauheasti näyttä kertoa, kun ei ketään kiinnosta Luigi's Mansion, vaikka tässä on aika funny jokes. Funny, woman funny. Sitten meidän pitää tehdä pikkukuva.
ja upata se YouTubeen. Ja mä en tykkää yhtään pikkukuvien tekemisestä, koska se on tosi tylsää. Siinä ei, se on niinku, niin. Mä en keksi tälle mitenkään titleen. Vittu, mitä jos mä nimeltä vaan? Nolo pizzamies! Joo, vittu paska title, mut maybe it works, maybe it works. Siellä se nyt sitten on. Ei ollut vaikeuksia keksiä titleen, sen takia se on nolo mies. Nolo pizzamies, huutonauru, suluissa, tosi hauska. Oli. Joo, vittu paska title. No niin, sekin on nyt luvikauksella siellä. Tää on varmaan tältä päivältä nyt tässä, wow. Ja huomenna sitten taas yritetään saada 2 videoa tehtyä, varmaan tää ja joku toinen. Niin sitten sais, kun mä en kuitenkaan viikonloppuna uppoa, kun Alisa on täällä, niin sais videoita joka päivä. Ois aika cool. Sais very many money. Joo, mä salen striimaan vielä jotain, mutta näin. By the way, YouTubessa on semmonen tosi hieno nettisivusto, kun suomitube.fi. Täältä pystyy laittamaan, että millä kielellä haluat etsiä kanavia, ja sitten täältä näkee kaikki suomitube-kanavat tälleen nätisti järjestyksessä. Mä vaan toivoisin, että tää jäpä. Mä en tiedä, onko se nyt tyhjennellyt tätä, koska täällä oli jossain vaiheessa vain jotain random kanavia, mitkä oli asettanut maakseen Suomi, mutta nyt se on kai tyhjennellyt niitä pois. Niin pystytään näkemään, että tai no, täältä pystyy kuka vaan hakemaan, että mikä numero on suomitubessa, koska täältä kunhan sun kanava on vaan merkattu Suomeen, ja sitten lisäät sen tuolta, niin sä näet, mikä numero sä oot. Ja me ollaan numero 128. Se on aika korkealla. Nice. Ja sitten tosiaan täältä näkee kaikki, että miten nopeasti ne kanavat kasvaa ja semmoista. Niin. Joo, mutta eikä siinä. Me saatiin 2 videota ulos, striimi ulos. Ja nyt kello on 20:00 ja tää oli varmaan tässä.